Robotteja, erityisesti sosiaalisia robotteja, voidaan kielenopetuksessa käyttää varsinkin suullisen kielitaidon harjoittamiseen. Robotti on hyvä keskustelukumppani, koska se on tosi kärsivällinen. Se jaksaa kuunnella saman asian vaikka miten monta kertaa. Sen takia robotit soveltuukin erittäin hyvin esimerkiksi ääntämisen harjoitteluun. Robotit soveltuu hyvin myös vuorovaikutuksen harjoitteluun, koska robotit on multimodaalisia. Ne siis liikehtii, elehtii ja etsii katsekontaktia. Ehkä juuri näistä syistä robotit madaltaa kynnystä vieraan kielen käyttöön. Moni, joka ei muuten uskalla puhua, niin uskaltaa sille robotille puhua kuitenkin vierasta kieltä. Niin ne tiedetään vaikuttavan myös motivaatioon. Toistaiseksi ei ole olemassa itsenäisesti toimivia sosiaalisia robotteja, niinpä robotitkin pitää ohjelmoida. Tästä syystä robottiavusteisessa opetuksessakin avainhenkilö on opettaja, joka suunnittelee ja toteuttaa sen opetuksen.